Se on moro. Piti tähän illan päälle tulla tekemään tämmönen pikainen uutiskatsaus, nimittäin tässä selailin nettiä tänä päivänä törmäsin melko mielenkiintoiseen uutiseen koskien sähköautoja, nimenomaan MG-sähköautoja. Nimittäin, täällä mulla onkin nettisivu auki, mennäpä sinne. Näin, vähän suurennetaan tekstiä tuosta vielä. Tämä on 9. päivä tältä kuulta. Eli viikko sitten tullut tämmönen uutinen, ja tätä on nyt puitu tuolla pitkin nettiä aika monellakin sivulla, muun muassa YouTubessakin joku, joista kerran vähän käydä läpi. Laitan linkkejä tämän videon kuvauskenttään. Eli MK on julkistanut tämmöisen laajennetun elinikäisen takuun Taimaassa. Tämä on taimaas. Tiettyjen MG-automerkkien sähköautojen ajoakulle. Sitten Electric Drive Unit, eli se niin voimansiirtolinja, kun tämä nyt on koko voimansiirtolinja kyseessä, tarkennuksia varmaan tulee, ja sitten tuo Power Electronic Block, sitä en edes tie, mikä se on, laittakaa kommentti jos tiedätte, mutta jotenkin se varmaan liittyy, liittyy siihen niin kuin säh sähköön siellä, sähkön tota mahdollisimman hyvään hyötysuhteeseen ja niiden muunoksiin, luulisin, mutta en ole varma, niin laittakaa kommentti, jos mikä tuo on. Mutta siis elinikäinen takuu, laajennettu. Taimaassa nimittäin on ollut MG-autolla jonkin jonkinnäköinen elinikäinen takuu tietyltä osin, mutta nyt siihen laajenee. Se laajenee koskemaan muun muassa ajoakku. Se on aika hurja, hurjalta kuulostaa. Täällä, oli, täällä on merkittykin maksimoidakseen asiakkaiden luottamuksen MGn tuotteita kohtaan, yritys on laajentanut tämän elinikäisen takuun kattamaan ajoakuun, sitten tuon electric drive unit, eli voimansiirtoon liittyvän voimansiirtolinjaa, siitä kai on kyse, ja sitten tuo power electronic blogin, mikä sitten lieneekään. No, täällä on tuota filippiiniläissivusto, autoindustryya.com, laitan näitä linkkejä, tosin niin käykää lukemassa siitä tehnyt juttua, laitetaan tekstiä isommaksi, Täällä puhutaan aluksi siitä, että kun sähköauton ostajilla on monesti se huoli nimenomaan, että miten se akku kestää, mitä sitten jos sitä joutuu korjaamaan, vaihtamaan, tuleeko isot kulut. Niin, MG on siihen vastaus. Elinikäinen siirtyvä takuu. Eli se ei jää vaan ensimmäiselle omistajalle, vaan, oliko se täällä nimenomaan mainittu siitä, että katsotaan, se siirtyy seuraavillekin omistajille se takuu. Ö, starting in Thailand, eli alkaa Taimaasta, mutta tuleeko se sitten joskus jossain vaiheessa muualle? Vielä ei ole tieto. Elinikäinen takuu kolmelle kriittiselle komponentille sähköautoissa eli ajoakku, tuo voimansiirtolinja ja sitten tuo Power Electronic blokki, joka käytännössä kattaa kaikki tärkeimmät komponentit sähköautossa. Sitten täällä sanotaan, mille mallille se on. Neljälle mallille. MG4, mikä mullakin on. MG Maxus 9, MG Maxus 7 ja MG Cyberster, mikä tuli tuossa äsken äskettäin markkinoilla. Sitten täällä sanotaan, MK sanoo, että tämä takuu on retroaktiivinen, eli takautuva asiakkaille Taimaassa, joilla on jo jokin näistä MK-malleista. Eli jos ne on ostanut, niin se takautuvasti saavat sen takuun, eli ikäisen takuun. Ja sitten myös tässä sanotaan, että takuu niin kuin siirtyy, vaikka se omistaja vaihtuu autossa. Eli takuu on Liitetty autoon, ei omistajaan. Omistaja ei tarvitse takuuta. Autolla on taku. No, täällä sanotaan, että tämmönen julistus, julkistus m Taimaassa on Game Changer, eli aika kovan luokan julistus sähköautomarkkinoilla. Eivät niin kuin, muista millään muulla autonvalmistajalla olevan tämmöistä elinikäistä akkutakuuta. Mutta sitten täälläkin sanotaan, että siinä todennäköisesti on jotain tiettyjä juttuja, ehtoja siinä takuussa. No, mäkään en näitä nähnyt niitä takuehtoja, en ole löytänyt mistään. Jos jollain on linkkiä, laittakaa linkkiä. Niitä takuehtoja en ole löytänyt, onko niitä vielä edes missään olemassa. Mutta täälläkin sanotaan, että se nyt ei varmasti sitten kata mitään kolaarijuttuja, ei tietenkään, vaan semmoisia vikoja. Vikoja, ei siis kolareita tai mitään epämääräistä käyttöä, jos sitä autoa tai akkua käytetään epämääräisesti, niin ei kata, mutta sitten kun tämä on filippiiniläinen sivus, he on kysynyt siellä omalta filippiinien MKltä kommenttia ja sitten siinä on käynyt ilmi, että ei vielä ainakaan ole muualla ja tässäkin sanotaan, että ei ole siellä filippiinillä vielä tulossa tämmöinen takuu. Ja tuleeko? Tuleeko se muualle? Nimittäin kuulostaa, kuulostaa se aika hurjalta. Ensinnäkin mitä se tarkoittaa käytännössä elinikäinen akkutakuu sähköautolla? Ei se nyt voi antaa mitenkään sillä, että se on niin satavuotias auto. Niin ei muuta kuin akkua vaan vaihdellaan tyytyväisenä, kun taku on. Ja korjaillaan. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Jää nähtäväksi. Ja sitten tuleeko se jonnekin, niin kuin tänne... Kylmään Pohjolaan, Taimaassa, ymmärtääkseni on varsin leppoiset ja lämpimät kelit, tai no jos ei nyt leppoiset, niin lämpimät ainakin, paljon lämpimämmät kuin täällä Suomessa, niin siellä sähköautollakin on paremmat oltavat, luulisin näin, tällä Suomessa on vähän kylmää, jopa pakkasta silloin, täällä on kovakin pakkasta, se ei ole akuille välttämättä niin, niin hyvä olosuhde, no siitäkin voi olla montaa mieltä, mutta tuota niin, kuitenkin, ja tuleeko se joskus sitten tännekin päin, mutta on kovan luokan uutinen, sanoisin näin. Elinikäinen akkutakuu sähköauton ajoakulle plus muille tärkeimmille komponenteille. Kuulostaa hurjalta.